Moi vaan kaikille! Kiitos! Kiitoksia, kun tulitte meidän avajaisiin. Haluan esitellä teille Claudine Wolfin, nousevan tyylitähden. Tervetuloa Raisuun! Onko tämä nyt varmasti hyvä? Todellakin. Näytät 10 000 vuotta nuoremmalta. Enpä ole niin varma. Hei, upea uusi tyyli, Dracula. No kappas vain. Niin onkin. Olen ylpeä sinusta, Claudine. Kiitti, äiti. Mikä vaivaa? Frankie puuttuu. Missähän se mahtaa olla? Hän on varmasti täällä jossain. Voisitteko... Be shy, monster.